No niin, tehdään pieni testivideo. Katsotaan, onnistuuko tämä meikäläisen sidontavideot, miten tällä jos jatkossa tekisi tämmöisiäkin hiukan useammin. Tosiaan menisin sitoa tämmöisen lampipuubin, mitä on viime aikoina Evolakin heittänyt ja saanut kalojakin tällä. Otetaan ensin tämmöisellä Fasnan floppikoukulla. Koko on 10. Melko iso tämmönen ja iso kitane. Ja sidontalanka. Tosiaan mulla on tää setup, tämmönen koeluontoinen. Sidontapenkin alla on tällä hetkellä kasa akuankkoja. Sen takia tää saattaa olla vähän huojuva tää meikäläisen laitos, mutta eipähän tässä nyt joku puupi saada sidottua. Sitten mulla on tämäkin on Fasnan oranssia. Luotaan nyt sitten Ekgenille. Mutta tästä syntyy aivan loistavia eläviä puubeja. Siis eläviä perhoja on yleensäkin. Tuommoinen häntä leikataan sitten nyt joku pätkä tälle alkuunsa ja ostetaan sitten lopuksi sitä. No niin, se olisi silmien vaille valmis. Vähän alustetaan tuohon langalle tuommoista sopivaa tasaista petiä tuolla puupisilmille. Sitten mulla on tämmönen valmiiksi uunissa käsitelty pätkä foamisylinteri, tuommoista puupisilmämatskua. Vedän sen tuonne langalle kiinni tänne, että se on tuolla valmiudessa. Ja sitten vaan veivataan se koukulle. Itse asiassa nyt mä otan kyllä uusiksi tän. Ei ole täysin keskellä täällä. Ei kyllä vieläkään. No niin, olisikohan se nyt aika liki. Kahdeksan joukkoa tosiaan tuohon kiinni ja sitten vaan päätellään. Vähän meinaa koukkupaita meikäläisen vanhasta Finnweisen penkistä. Ei mennä aina koukut ihan pysyä, pitää vetää tosi tiukkaan kiinni. Semmoinen. Sitten voidaan vähän lyhentää tuota häntää vielä. Jos se näyttää, että se on liian pitkä. Otetaan vähän tuolta. No, aika pitkäksi se jää vieläkin. No ei se mitään. Otetaan vähän päätä. Siinä olisi. Ei kumuisenkaan näköinen tämmöinen kuivana, mutta sitten kun se kastuu, niin oikein elävää ja eläväinen materiaali.